Mikko Ruusonen kysyy, uskotko maailman loppuun? Joo. Ehkä tässä pitää vähän olla spesifimpi ja hakea ehkä tiettyjä erilaisia lähestymistapoja tähän, koska siis maailman loppu on itse asiassa selvää ja se on fakta, eli maailma sinällään loppuu. Tietenkin tässä on myös kysymys se, että mitä me käsitetään maailmana. Mutta yleensä jos puhutaan maailmanlopusta, niin puhutaan siitä, että ikään kuin ihmisyys loppuu. Tai mä oon itse jotenkin kokenut tämän aina näin. Aina kun on puhuttu sillä, että hei, koet, että tulee maailmanloppu tai jotain muuta, tai joku kultisti ja sillä, että maailmanloppu tulee tai muuta, niin se jotenkin mun mielestä aina lähdetään siitä näkökulmasta, että jotenkin ihmisyys loppuu. Mutta pidän itsestään selvänä, että se loppuu jossain vaiheessa, jos puhutaan tästä ihmisyyden loppumisesta, mutta se, että se milloin se tapahtuu, niin se on aika vaikea kysymys. Koska yksi, mikä meillä on se, että meidän elintaso voi laskea hirveästi, voi tapahtua hirveitä luonnonkatastrofeja, mitä tahansa tällaista. Mutta se ei tarkoita sitä, että koko ihmisyys häviää. Ja kun ihminen on vähän niin kuin torakka, että aina tietyllä tavalla jotain säilyy hengissä, ihminen on niin selviytymiskykyinen niin nopeasti, pystyy adaptoitumaan siihen ympäristöön, mikä se ikinä onkaan. Ellei nyt puhutaan sitä semmoista ymmärrystä, millä niin rupeaa olemaan se tappava ihmisellä, että jos onnistuu tapahtua semmoinen luonnonkatastrofi, joka täyttää koko maapallon sellaisella ympäristöllä, jossa ihmisen elimistö ei vaan pysty selviytymään. Joko siinä on jotain niin paljon vaikka säteilyä tai mitä tahansa muuta, niin ehkä siinä tapauksessa. Mutta sitten sehän, mikä on paljon selviytymiskykyisempiähän asioita löytyy, ja löytyy sellaisia asioita, jotka on niin absoluuttisessa, se on niin kuin absoluuttisen huonossa ympäristössä ja pystyy silti selviytymään. Siis puhutaan niin kuin erilaisista bakteereista, jotka niin kuin on ihan äärimmäisissä oloissa, joko ihan äärimmäisessä kylmyydessä, äärimmäisessä kuumuudessa, äärimmäisessä kuivuudessa, äärimmäisen paineen alla, mitä tahansa tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten tietenkin virukset ja kaikki tämmöistä, mutta viruksissa tietenkin sitten se, että missä ne selviää ja miten ne selviää. Mutta tämmöisiä erilaisia skenaarioita voi miettiä, ja niitä on ihan hirveä määrä. Siis meillä on esimerkiksi ihan tämä perinteinen, mikä on nyt tapahtunut dinosauruksille. Eli joku todella iso kappale törmää maapalloon, joka... Ja siis sanotaan, että ei ole mitenkään mahdotonta, että niin iso, ettei maapallo enää olisi olemassa. Sitten tietenkin on tämä perinteinen, että aurinko sammuu. Eli kun siinkin, sekin ei ikuisesti se tähti tuota energiaa, niin tämä on yksi tilanne. Sitten tietenkin... juurikin ilmastonmuutos, mutta se saisi silloin mennä aika pahaksi, koska se, mitä me näen ilmastonmuutoksen tällä hetkellä, niin okei, joo, pahimmillaan se aiheuttaa hirveät katastrofit, tuhoa, tai aiheuttaa siis yksinkertaisesti vaan hirveän määrän todella isoja ongelmia ja on iso katastrofi, mutta mä en näe, että se niin kuin, tuhoa koko ihmiskuntaa, mä en näe sitä sellaisena asiana. Ja se, että joku asia ei tuhoa ihmiskuntaa, ja mun mielestä on välttämättä sellainen, että sitten se voi tapahtua tyyppisesti. Sitten on erilaisia tauteja, viruksia, mitä tahansa, tai sanotaan vaan näin, että mikä tahansa tämmöinen ihmisestä toiseen leviävä asia, joka tappaa. Niin nämäkin on semmoisia, että mä en itse, tai mä sanoisin näinkin, että näissäkin tapauksissa todennäköisesti joku pieni osa ihmiskuntaa jää eloon. Ja käytännössä on nämä ihmiset, jotka sitten on vastustuskykyisiä, vaikka ne olisi pieni väestö, niin sitten pystyy elämään ihan normaalisti. Tai jotain hyvin eristäytyneitä ihmisiä, jotka ei ole ihan vain sen takia, että ne ei tullut millään tavalla kontaktiin näihin, jotka oli sairastuneita ja muita. Et mä en ole ihan varma, onko edes teoreettisesti mahdollista olla joku tämmöinen super... mikä tahansa taudin tai niinku tämmönen ihmistoiseen leviävä, joka tappaa kaikki ja siinä on mahdotonta olla minkäännäköistä vastustuskykyä. Mä jotenkin näkisin, että ei, mutta aina kun puhutaan teoreettisista mahdollisuuksista, se, että yritetään miettiä ilman mitään rajoitteita tai jotain tällaista, niin ehkä sit voi olla joku tämmönen
johan jossain skifi-jutuissa ollut joskus tämmösiä niinku nanokoneviruksia, jotka sitten pystytään rakentamaan sillä tavalla, että ne pystyy esimerkiksi ohittamaan kaikkia vastustuskykyä ja muuta, niin ehkä joku tämmönen ajatus voisi olla taustalla. Mutta meillä ei ihan nyt olla vielä siinä vaiheessa, että me voidaan nanomasiina kehittää jotain omia viruksia käytännössä. Sitten on jotain ehkä vähän jännempiä, siis näitä on niinku niin erilaisia. Okei, sitten on jotain siis tämmöisiä, jotka on niinku ihan diipadaapa, jotain niinku bla bla, joku tuomiopäivä diipadaapa, joku uskonto, ennustus, mitä lahkoo tämmöistä. Mutta sitten on myös tämmöisiä näkemyksiä, että avaruusoliot tulee ja tuhoaa meidät ja kaikkea muuta, jotka on jotain hyvin epämääräistä. Enkö, mä en siihenkään myöskään oikein usko, että ihmiskunta jotenkin vaan niin kuin soti sittensä kuoliaksi. Koska mä näen sen, että me ei olla kuitenkaan niin historiattomia. Että me ei jatkuvasti kuitenkin paranee asiat. Tai ainakin sitten sillä tavalla, että se koko ajan on jotenkin sillä, että kun meillä on niin koko maapallo, kaikki maat täällä, ja niissä ei kuitenkaan ole kaikissa samaan aikaan ihan vituillaan asiat. Että jotenkin tietyllä tavalla, että vaikka jossain menisi huonosti, niin muiden maiden kantokyky vie niitä eteenpäin, tai ei anna niille hirveän isoa valtaa kaikesta muusta maailmasta. Et mä näen, että just nämä erinäiset valtarakenteet estää ensinnäkin tämmöistä yksittäistä supervaltaa, joka kontrolloi kaikkea syntymästä, mutta sitten myös toisena on se, että jos joku maa kaatuu, siis niin esimerkiksi Neuvostoliitto kaatu tai Natsi-Saksa kaatu, niin koska ne ei ollut koko maapallon kokoisia, niin ne ei aiheuttanut itsessään niin paljon ongelmia, että siitä ei tulisi mitään. Mutta tässä tietenkin täytyy muistaa, että jos nimenomaan tapahtuu joku ilmastonmuutoksen kaltainen tai joku muu iso katastrofi, joka leiviää niin laajalle, että niin kuin kaikki on kusessa, niin ehkä sitten siinä tilanteessa voidaan nähdä jotain tämmöistä mahdollista toistensa sotimiseksi, tai niin kuin, että toiset soti toistensa kuoleeksi, kun taisteluista tai viimeisestä resursseista tai jotain muuta tämmöistä. Mutta pidän paljon todennäköisempänä skenaariota tämmöistä täydellistä tuhoa, siis jotain tällaista, että niin kuin tulee just joku vaan niin saatana iso mikä tahansa jostain avaruudesta. Syntyisi vaikka musta aukko tuohon viereen, en edes tiedä, onko se teoreettisesti mahdollista, tai miten niin kuin, tietenkin siis joo, tähti tarvitsisi kuolla, mutta siis jos tapahtuisi, siis mä haen ehkä enemmänkin tarvitaan tämmöistä jotain, mitä me ei olla pystytty ennustamaan, joka vaan tapahtuu. Koska mä veikkaan, että jos varsinkin me puhutaan avaruudessa olevista asioista, niin suurin osa on siitä täyttä mysteeriä. Ja onhan se nyt ehkä vähän hassua sanoa, että joku mysteerinen asia, mitä me ei ollenkaan voida tietää tai spekuloida, niin tapahtuu, me kaikki kuollaan. Voisin vaan siis kuvitella, että avaruudesta löytyy kaikkea muutakin aika vaarallista. Ja oman tyyppisiä luonnonilmiöitä, vähän niin kuin meillä on vaikka joku hurrikaani tai muu. Niin löytyisi jotain tämmöistä. Yksi tietenkin, mikä on ota hetkinen, miksi tämä on niinku revontulet, mutta siis aurinkomyrsky mun mielestä olisi oikea termi, joo. Mutta sehän on oma semmoinen mahdollinen dystopian luominen justiinsa, eli tulisi niin vahva aurinkomyrsky, että se tuhoisi kaikki elektroniset laitteet. Mutta taas kerran, mä kokisin, että ihmiset voisi vaan nousta sitten se yläpuolelle loppujen lopuksi. Vaikka suuri osa ehkä yhteiskunnasta ei tuhoutu siinä. En mä oikeastaan tiedä. Tuossa on nyt ainakin kaikki pääpuolisin, mitä mulle tulee mieleen ylipäätänsä siitä, että jos mut kysytään uskoa maailman loppuun. Eli se, että maailmanloppu tapahtuu ihan varmasti. Mutta sitten se, että se pitäisi olla joku vahva luonnonilmiö tai muu. Mä en oikein usko, että ihmisen luonto ikään kuin tuhoaa itsensä tai muuta. Mä pidän tätä hyvin epätodennäköisenä, mutta mahdollisena tietenkin.